se jyrkä se. On me varmaan vähän. Mä kysyin, että oot sä jyntä siihen erään. Aa, nyt kysyt, oot sä jyntä siihen Jaani, kun sä katsoit muuhun. Kyllä mä katsoin sen vähän. Niin. Mä niinku vaihoin sen kesken lauseen. Mä kuulen sille sanat loppu. Se on ihan just. Kuiva, ootko jyntäs? Mä vastasin. Salhan jälkeen meillä oli tosiaan semmonen vähän yli viikon breikki. Ja sen jälkeen meillä oli heti Telia-pelejä, pari ESEA-peliä. Ja sitten muutenkin niinku priorisoitiin kuitenkin se meidän harjoittelu ennen tota Blastin turnausta. Ja tota, meni aluksi sen tauon jälkeen. Totta kai siinä on semmoinen pieni hetki, että pääsee takaisin siihen flowhun, pääsee takaisin siihen niinku kunnon rutiiniin. Niin pari präkkipäivää meni ehkä vähän silleen, että meni vähän penki alle. Ei välttis pelit, mutta niinku fokusin puolelta. Mut sitten sen jälkeen tota, saatiin semmoinen hyvä tila. Päästiin pelaamaan hyviä präkkejä. Tuntui, että joka päivän jälkeen kehityttiin jossain jutussa. Ja tota, pelattiin mappeja, mitä me ei pelattu niin paljon, koska me tiedettiin, että Blastissa me ei varmaan tulla pääsee pelaamaan niin paljon niitä meidän karttoja, mitä me halutaan, koska Best of One pelit. Mutta tota, oltiin sitten loppujen lopuksi tyytyväisiä ennen Blastia, että nyt on pelattu hyvin, pelattu tarpeeksi ja että varmasti tulee hyvä turnaus. Kiitostele sä siitä, niin käydä hitaammin. Solvi kengän nauhoa jäädä. Vittu kun hosti. Tere, solvi kengän nauhoa. Tere, se on varmaan toi ollut toi reppu. Se on tos. Tere, se yksi on vitosen, taas se vetä. Joo. Ketä vasta? Porseudosta OP. Mä vetit sillä, onks se aikana? Tero on bossi, yksi on viis. Mä en mä tiiä, ne vaan tuli yksi kerralla. Kyllä ollaan ihan vitosti yksi on vitosti. Ja sitä on maista tää lähellä. Kyllä lähellä. Ja ihan vitun kutinen. Joo, viime Blastis tosiaan yhden erän päähän finaalipaikka. Muistan vieläkin sen vikan erän, että 5-3 tilanne A-riiteikki overpassissa. Periaatteessa paperilla suht mahdoton hävitä. Hävittiin silti. Ja tota, tuntuihan se ihan helvetin huonolta siinä tilanteessa, kun me tiedettiin, että se erä oli se, minkä takia me ei päästy finaaliin. Ja oltiin pelattu tosi hyvä turnaus sitä peliä ennen, tai sekin peli oli hyvä, mutta tosi hyvä turnaus ylipäätänsä. Voitettiin sitten se pronssipeli, millä ei periaatteessa ole mitään väliä. Kyllä meillä oli hyvä fiilis, että se, että majorin jälkeen kuitenkin me pelattiin niin hyvin siellä, että nyt me niinku jatkettiin sillä samalla tasolla periaatteessa, mihin me jäätiin. Ja tähän Blastiin mentäessä, totta kai heti ensimmäinen etappi oli se, että päästään finaaliin. Bräkki alkaa sitten neljältä. Mennään. En ole bräkkään. Se on vissi juttu. Kun päästään hotelliin, mennäänkö me suoraan salille? Oos mä voitan nyt. Eikästä poikki. Ykkösestä toi. Osmo. Ennen Madridin lähtöä, niin kyllä me pelattiin tosi paljon, että me pelattiin paljon joukkueena ja pelaajat sitten pelasivat myös omalla ajallaan. Ja meillä oli sitten muutama nettipeli, että ne sitten vei oman aikansa, mutta me kuitenkin koko ajan fokusattiin siihen meidän präkkiin ja siihen, että mitä uusia juttuja me halutaan tuoda esille, mitä me niinku lähestytään tiettyjä karttoja, missä meillä on mennyt vähän huonommin. Ja loppujen lopuksi jäi tosi hyvä fiilis. Madridissa sitten itsessään, kun me oltiin paikalla, niin kyllä siellä ehti kuitenkin pelata silleen niinku omatoimisesti, vähän ottaa lämpöä. Minä ja Slava sitten katsottiin niinku vastustajien pelejä vähän enemmän sitten. Keskityttiin siihen, että miten me voidaan tehdä niitä vastaan, mikä olisi niinku hyvä lähestymistapa tiettyihin karttoihin. Et tehtiin sitä taustatyötä siinä Slavan kanssa. Ja tota, kyllä me sitten, kun me lähdettiin niihin peleihin, niin kyllä me oltiin tyytyväisiä yhden pelin jälkeen, sen nipin häviön jälkeen. Me oltiin vähän ehkä pettyneitä itsemme, että me oltaisiin voitu antaa enemmän niin kuin minä ja coachi siihen preppaamiseen, mutta toisaalta se oli tosi, siellä oli tosi paljon tiukkoja eri, mitkä olisi voinut voittaa ja se olisi voinut kääntää sen pelin. Että joskus käy niin, joskus ei vaan kaikki natsaa, mutta ollaan tyytyväisiä kuitenkin. Sami pelaa B:llä. Allu varmaan rotata johonkin tiketille tiimiin näille akseleille. Ja sitten ne hakee niinku periaatteessa talon niinku siitä. Niin. Ja sitten pelaa niin, että toinen joko lähtee molemmat puskeen sieltä, tai toinen jää holtaa sitä ja toinen niinku on talon lähellä, että se pystyy auttaa Allua heti. Pitäisikö mennä tonne auki? Voinko mennä? Nimi? Kaiju?
Jani on kyllä oikeesti sellainen placebo äijä, että jos Janille tarpeeksi kauan sanoo, että sä oot allerginen sitruunaan, se alkaa uskoa siihen, että se on. Eli kun se on sitruunaan, niin alkaa vaan punottaa. Ei ottanut punoa allergialääkettä. Mutta se toimii myös silleen positiivisuudelle, jos hän vaan hokeet. Tää on tosi vitusti uskoa. Jani ampuu ihan vitusti päähän. Vitu niin. Jos pitää hokea tarpeeksi kauan, niin Jani alkaa uskoa. Niin nyt se, että me aloitetaan se vitun matsi sillä, että jos meillä tulee semmosia afterplant-tilanteita, niin joku koko ajan, ihan vitun skarppinen, jos kukaan ei puhu mitään, niin joku sanoo, että onks valoa, heittäkää tonne valoa, heittäkää savu tohon, tai että mä tradeen ton, niin kun semmonen puhe on vitun tärkeä. No luck this time, oh great double boost there, on top of the bench to look over, and Electronic is out of the round, but oh, a little bit of a return, Molotov takes one, Alu with the kill, and looking good for Alu in this round, a double kill, and he's gonna get the third one too, just cleaning it up. Also starting the relationship with the lie. It's oh, X7 picking up some great. Oh my god. They just line up for him. They come back and fight in the window. And he's maybe a bit too aggressive. He could just fall back and play this one safely. But what a great triple with the AUG. He's down to 11 health. And again, he does not actually have to fight any longer. He's just probably feeling, I think, a little bit hyped up by his own triple. But. Vähän rauhallisuutta, vaan se alkoi menettää siinä vaiheessa, kun piti voittaa, niin yhtäkkiä kaikki huutaa siellä, että pikkutytöt, niin pitää vaan ottaa ihan chillisti. Se on hyvä juttu, että meillä on se into ja sellainen voiton halua niin vitun iso, että huutaa. Niin onkin, mutta se pitää vaan ihan vähän, ihan, niin kuin, ihan sellainen kaksi pykälää alaspäin, varsinkin siitä, kun jos on itse kuollut, koska silloin se häiritsee ihan vitusti, kun joku huutaa sun korvaa, kun sä yritä sitä pelaa. Totta kai, jos on joku vitun tärkeä info, niin sen saa tietysti aina sanoa. Information, so they could get pulled towards the B bomb site, but maybe NIP go to A. Looking to speed things up, get right, pressing to the door position. Dennis trying to cover the flank, and he will stop them going up secret. Things slow down somewhat, and Dennis making his way back up the stairs. Somehow X7 doesn't catch him. They knew he was in that runner position. 30 seconds on the clock. Will Ents have time on their side? Doesn't look like it as the bomb site has been taken. Alu won't find an angle. Oh, and he's going to get absolutely ripped to pieces by Dennis. He's been on fire the whole game. And now it's Alexi B versus 5. He needs an ace just to survive for one more round. Not looking very likely. Miksi jonkun Twitterin nimi on Villi Sauppa? Joo. Se siis tykkäs mun twiitistä. Ekana päivänä me yllätyttiin siitä, kuin hyvin me pelattiin se eka kartta, että yleensä kun menee turnaukseen, niin se eka peli on aina vähän niin kuin se, joka diktatoi sitten, että miten ne muut pelit tulee menee. Ja me ollaan tosi totuttu siihen, että meillä lähtee hitaasti se dieselmoottori käyntiin, että ekas pelissä saattaa tulla takkiin, mutta sitten niin kuin kaikki herää. Ja sitten me pelataan sen jälkeen tosi hyvin, mutta tällä kertaa toistepäin, että pelattiin helvetin hyvä eka matsi. Ja sitten tokas matsissa tulikin takki oikein urakalla, mutta siellä oli tosi monta tiukkaa erää, mitkä olisi voinut kääntää sen pelin. Et vaikka me saatiin siinä teros vaan 3 erää, niin siellä oli tosi monta, mitkä oli tosi tiukkoja sitten loppujen lopuksi, jos me lähtee analysoimaan sitä peliä. Mutta eka päivä meni suht hyvin, mutta sitten totta kai heti sen nippihäviön jälkeen tuli semmoinen fiilis, että huomenna on pakko voittaa kaikki pelit. Sitten se yhtään bossi kuten? Tuohon viikkoa seras. Iso. Se oli kyllä aika vitun. Siis mä sanoin jo sodahalle, että jos mä olisin, niin koska mä sanoisin se eteen lopussa sen, että osuu jokainen kuten, niin tästä erossa ei osu. Ja se oli just se vika kuten, mikä ei sitten osu. Se olisi kyllä ihan vitun överi, jos se olisi. Se biisillä aika kelasi, että nää vittu sun kaan terveys. Siinä biisillä olisi tapahtunut. Ouna sit sä vai? Ouna. Olla vetäisi semmoisen liike siinä toukana, ei eteen se voi tehdä yhtään mitään. Mm. Sitten näkyy olkapäisen päävaareen.
Eli vähän kyppäivästä matsi alueet muihin. Nämä nappikuukkeet väärinpäin. Ihmettäkin, kun tuo iho ampuu jostain oikeasta, mutta se ei voi oikeasti. Ultima tekee. Nyt olisi ihan vituja mennä salille, mutta sali ei ole vittu auki. Vai onko? 45 minuuttia. Vuodetaan huomen kaikki peli. Just, ollaan dinaalis. Jep, pitää ottaa plan B vaan. Jep. Oliko plan A se, että voitetaan nää kaikki neljä hävitä vastapeksi? Joo, sit ne saa semmosen taas etken, että ne luulee, että ne on hyviä finaalissa ja vedetään matkaa. Mut nyt vedetään suoraan plan B, että hakataan ne vaan suoraan huomioon. Missä vitussa se saa? Pussi, nussi. Vähän nyt vittu, tästä on ollut. Final point. 20. A short time as the trade comes in, and now Cloud9 are in desperate trouble. How does automatic peek into the A-bomb set with an AWP? That's a really, really tall order, and when you have a man disadvantage, really it's down to Vise to do everything at this point. He needs to run distraction. Maybe when he starts firing, well, he's thrown a flashbang there, so to try and help Vise. There's no mystery in terms of Automatic's position so far, so good. There's the trade. Automatic fans off an AK. He was close, but Sergei will clutch the round. Sama kuin siinä, kun mut haettiin, tehtiin moulut, me saamme pikin. Niin. Sitten on hyydyn, se haki kahdella mut sinne. Sitten kukaan ei reagoinut siihen mitään. Toka päivä oli todella hyvä, että nolla häviöä, 5 voittoa niin koko päivältä. Ja lähdettiin Cloud9ista nuke. Tosi hyvä, että me voitettiin se, koska me oltiin hävitty just aikaisemmin nuke. Ja netissä oli pari nukehäviöä, mitä ei nyt hirveästi katsota, mutta silti oltiin hävitty just nuke nippiin vastaan, niin totta kai tuli semmoinen fiilis, että nyt on pakko päästä takaisin tähän niinku karttaan ja ottaa niinku voitto tästä. And over a minute on the clock. Baiting out the shot, it works. X7 now with fewer opportunities to get the damage in before they arrive on the site, but they will run straight into Aerial's org. Oh my god, there is no way they can pass this position. Aerial denies everything with the quad kill. Because they're very limited on flashbacks. And that's a big frag from Dupree. The wide swing from Zipex, everything's turning around now. But the bomb's been dropped on short. There are 34 seconds, so LXB, if he can buy some more time, that's one way to do it, by massacring everyone. Okay then. Wow, that is not bad. Se oli hyvä se avauspeli, sitten sen jälkeen tietenkin Astralis, niin ihan mieletön fiilis, vaikka se olikin BO1, niin eka voitto Astralist vastaan. Maailman top 1 tiimi, tuntuu aina hyvältä voittaa semmonen joukkue. Ja Dust 2, mikä on mennyt ehkä vähän heikommin, mutta me ollaan tehty kyllä paljon duunia sen eteen, että se nyt lähtisi paremmin rullaa. Wow, okay, that is incredible. Great shot from Ali. Brilliant timing to that one. And with that frag, the rest of the team moves in. Ali has a HE as well. He could bounce it towards the side, but the AWPs continue to deliver 2v4 for Astralis to survive. They've got to clutch this. We've got to boost up high, and now it's down to the Vise. I don't think he's got the angle anymore. First is 2 sniper rifles so far, so good. Changing his elevation, jumping to bait the shots, going back to try and stop the bomb from being defused, but they're focusing on the elimination for now. Here comes the defuse, but there's no kit on it, and up close he'll be punctured, and that will be it. Ents take the match finally. Kaikki tulee riippuu tästä Final Bossista. Pitää unohtaa nyt tuo äskeinen peli kokonaan, full focus tähän näin. Ja... Eli te juoksi just silleen sekin on niinku meidän näkön soudella. They're gonna double back through short, try to emphasize a monster push. 4 players charging through. Aerial's M41S, they're so blind, but he only gets himself one. It's X7 to go with the multi-kill. Double instantly, oh. Third is his. And last man's Mutarus coming off monster alone. Look at these T-Corps stacked high. 4 HP, not gonna be enough. There's Ents with the 9th round. But Ents just bullying into B this time. It looks so much better doing it. Look at these flashes, so good. Yep, just gonna pummel their way through for the time being. Mutarus, 7 health cleared out. Alexi and Aerial once again just chewing through these giants.
Jax brought his axe. The beanstalk falls. Roman flies downwards, doesn't even get over the railing. Ents have done it. Kolmanteen peliin ei lähdetty takki auki, vaikka jotkut miettiikin niin, että Giants on hyvä jengi, siellä on hyviä pelaajia, niin kuin periaatteessa legendoi siinä skenessä. Ja Overpassin Tero lähti vaan tosi huonosti käyntiin, että ne tuli sitten tasoihin ja meni johtoon ja me oltiin selkä seinää vasten siinä, että jos me oltaisiin hävitty se peli, niin finaalipaikka olisi mennyt ohi, mutta sitä ei ajateltu, vaan ajateltiin vaan sitä, että yksi rundi kerrallaan. Ja sitten lähdettiin nousemaan sit ja voitettiin se peli. Tärkeä juttu vaan se voitto, että vaikka olikin tiukka, vaikka olikin melkein niin kuin, että oltaisiin voitu häviikin se peli ihan hyvin, mutta propsit Giantsille, ne pelasivat tosi hyvän pelin ja ei siitä voi muuta kuin oppia. Kumpi aloittaa veton, kun me ollaan kruutin itse? Joo. Se olisi ihan kiva. Eikö se niin mene? Logiikalla. Laski se. Niin. Ei ollut puhelinti johonkin 3-4. Eikä ollut mitään. Mä otin se jo käteen ja sit Jiri oli jotain. Sitten mulla on vittu pelastaa. Mäkin teillä vitun puhelin, jätin teillä hän sorry. Ei. Ei mulla sille ole mitään väliä. Juu, ei. Mä voin olla ilman ihan hyvä. Osmo, jos Osmo oli toimistollakin, niin sillä heti kun on vähän illeen aikaa niin kuin Servolla, niin sillä heti puhelin käden. Tää? Kun se kävelee johonkin silloin puhelin käden. Se ei oo mitään ongelmaa. Siis kai että mun pitää koko ajan päivystää mun pörssejä, että ne pysyy siellä vittu. No joo, no siitä. Mitäkö pörssi? Nyt on leijona pörssi. No. Mä koko ajan päivystään niitä tuloksia. Yläpörssi. Finaalis on Mirage, Nuke. Ne ottaa kyllä Infin. Sillä voi ne jää yhden vajaaks Nipin rekordista, kun ne saa turpaamaan. Onko siinä muuten, onko siinä just sieltä tämän ajin saa? Jos ne voittais meijät, niin ne olis tasoissa niitä. Eikö eikö ne on nyt tasoissa? Vittu se olis aikaisin, kun ne olis nyt tasoissa. Onko se vertiko vai nuke? Se on nyt nuke. Okei, otetaan se niin. Nyt me rikotaan niiden rekordin. Onko ne pelannut vittu sitä? Vitun vertigo. Ei sillä mitään väliä, me rekataan se vittu. Niin on joo, no Infi on perseessä. Mennään nyt sinne. Me ei olla pelattu sitä vitun putkidroppia ja sinne nyt. Annetaan niille maailmaa ennätys. Silleen, että sinne menee monta heti. Se tulee olemaan hyvä juttu. Legit, miettikää 2-0. Nuke dusti. Mitäs siellä on? Se on ihan, jos niin, meidän mappi pelattais nyt vittu ensi, vedetään vittu 16, ei kun Nuke eka. Rikotaan se siinä, niin on siinä tokas mapis ihan vitun paska. Se on tulee trail. Mennään syömään. On vähän nälkä. Siihen pitäisikö me pelata trail? Niin vittu seko. No siis kummanen bändi? Se riippuu siitä. Grant. What's the format? The format is, check out, got it. You guys choose A or B. Yeah. It's A B. Pick side on opponent's map, and then knife the third map. Yep. So okay. Pretty much the standard thing. Not bad, not cool. Two one, right? Yeah. Niin kuin parempi olisi varmaan pelaa niiden eka. Niin me halutaan pikkaa pika. Niin. Meneekö sillä? Jos ne bändi eka. Pikkauksia myös eka. Joo. Se on vitu hyvä. Sit Vena. Van Verti, Van. Sanotaan, että Mirra. Se saattaa Vänni, jos se niin. Eiku niin, no joo. Mut jos sanotaan, että se menee näin. Okay. Vänni, Mirra. Sit tulee. Yes, Adam's there. Okay. And we've got sit tulee Traheri. Sit on OP, Dusti ja Infi. And when we go to gold, we put them on stage. Joo, niin silloin me väännetään Infi, vaikka tulisikin OP-vikaan, niin me pelataan se vielä. No en mä tiedä, jotain ne vittu ehkä jauhaa siinä. Sitten vaan hoitaa. Which map would you like to ban? Vertigo. Vertigo is gone! The crowd seem very upset about this. It's now the time for our very first pick, which is going to be our very first map we are playing in this grand final. I'm not too sure. What should we go for? Okay, we pick Nuke. Nuke! What a surprise.
Nuke is our first map. Over to Ents. Which map would you like to pick second? Train. Train will be our second map. Have been so dangerous, so brutal on the sight holds. Dupree with the Deagle though. Again, another situation where I think Astralis won at least two frags out of this. I think they'd be happy with that. One down, one to go. Won't be easy with how much HP they have. And there we go, that's five in a row immediately for Ents. They're on fire. Alu is carrying bomb. We'll go for a fast one. Now, is Sergei joining him or is he looking to cut off the rotators? Seems like it might be the latter. It's a gamble. Might not pay off though. I don't think he's seen Zipex. He is checking though. He's going for a long one towards the ramp, and this might be a problem for Alu. Yeah, they've gone for a huge gamble here to get the bomb down, in which they're separated for quite some time. Alu just has to hold on just for enough time. That is beautiful though. Takes down Glaive. The trade comes in. The bomb. Oh, Zipex can just hold it, but he doesn't realize. He doesn't realize. Sergei's in position. Creeping towards the main position. Even seeing the shadow, nothing you can do about it. 5 versus 2. Ents storming towards the final round on Nuke. Mathis trying to rotate as fast as he can, spotting one player. Still can't get a frag. There's two, almost three players in that position. Alu gets taken out. The bomb's not planted just yet. Glaive making his way to the upper position. Can he stop it? I don't think he can. Aerial holding the angle. Now it's Mathis. They know where he is. Mathis versus three to keep Astralis on Nuke. Tough. The flashbang goes out. It's going to have to be pretty epic to find a way to defeat the discipline of Ents because, oh well, there it is. Sen yhden pihapeli, kun Jani olisi tehnyt siinä aikaisemmin, vittu se olisi ollut täydellinen. Koska siis tiedätkö, jos olisi mennyt heti, se heitti sen nade siitä, niin se olisi ollut vielä kama käydä siinä, niin vittu silloin olisi mennyt tunteen. Kyllä me juoksin, mutta siis niinku omissa askeleissa tai omissa äänissä niinku mitään askeleja, sen takia me juoksin vaan koko ajan. Me oikeasti pelastiin sellaista niinku rohkeasti kuin CS ja siinä CT:n kanssa. Niinku, vittu, otettiin ne vittu duelleet, ei jätetty omi ikinä vittu hyytyy mihinkään yksin. Tultiin jeesaa, vaikka olisi se riski, että itse kuolee. Tolleen kun me pelataan, niin me ollaan ihan vitu hinkoja. Ei sekään vittu haitannut yhtään, vaikka vittu vedettiin pihalt leveä, saadaan pommut konfiks. Ihan vitun sama. Mm. Sitten me kuitenkin voitettiin se vitun erä, kun sä pääsit sen takia siihen exit ja sit mainin, että tulit rollaan. Mm. Tolleen pitää pelaa vaan. Flash it. Not going through. Stick it. He's mid, he's mid. There's only one hook. It's a great card. Stick it. There's time on the clock, and Ariel's flank will be very important. Yeah, they have to buy time, and that frag might just do the job. It's all about buying time for Ariel. Here he comes. He's going to have three to slip. There's one, the second as well. How much more damage can he find here? That's beautiful there. Now Device is in trouble. He's the only man left alive, and Ariel finishes it off. Actually pushing, he might find a good timing, falling back now. That is beautiful. He baits Sergei out and punishes him. Beautiful passage of play from Glaive, but he's been abused himself. X7 going off for the AK-47, and they, oh my god, it snowballs completely out of control. There's Alexi B running distraction now. Can Sergei play off of this? He's made his way onto the bomb site, creeping around. Surely not. Surely not. He's going for it. He's going like this. There's no way. There's no way. The cover's there. I can't believe it. He's been denied just in time. Astralis by the skin of their teeth. I thought that was down, but they said no. I think he's starting to flank. He's been heard by Device. But that thins the numbers on the B bomb site. Is this how it ends, Dan? Is this how the championship is decided? Two rifles versus two rifles. Look at the time. 25 seconds. We've got Molotovs being deployed. Alexi's in red with 10 HP, but the opportunities are running out. Look where the bomb is, it's so exposed. Is this how it ends, Dan? Zipex versus two. Championship point for Ents. 12 seconds to collect the bomb. We've got Alexi B by O, and that's it. Ents are your champions. They're 2-0 in Astralis in Madrid. And not only are they 2-0 in Astralis, they have deleted the famed Astralis streak. This map change could usher in a new era. First Astralis and also for Ents. This is a turning point here in Counter-Strike.
and it's, I can't wait to see where it goes for both sides. As they rise that trophy in the air, please give it up for your Blast Pro Series Madrid champions, Ed Siihen vähän se major-finaali vaikutti ja muut tekijät, mutta me oltiin hävitty Infissa oikein urakalla majorissa, vaikka me tiedettiin, että Nuke on periaatteessa pysäyttämätöntä, että niitä ei voi voittaa siinä, niin me kuitenkin itse tiedettiin, että me ollaan jo kauan sitä mietitty, että milloin me pelataan Nuke niitä vastaan, me tiedetään mikä niiden pelityyli on, me tiedetään miten me halutaan lähestyä niitä vastaan Nukessa. Ja tää oli nyt se paras hetki ottaa Nukes mittaa toisistamme ja kyllä se tuntui ihan saatana hyvältä voittaa ne siinä kartassa. Et koko finaali oli vielä pelaamatta sen ekan kartan jälkeen, että ne olisi hyvinkin voinut voittaa trainissa ja sitten menty kolmanteen karttaan, mutta kyllä se Nuke-voitto boostasi vaan siitä meidän niinku voiton haluun ja ylipäätänsä kaikkea. Et kun me mentiin siihen trainiin, vaikka me aloitettiin häviöltä, niin meillä oli koko ajan semmoinen fiilis, että tämä on se niinku matsi, mikä me oikeasti voitetaan. Tosi hyvä fiilis. Jokainen vitun mappi, mitä me pelattiin täällä, siinä me pelattiin vittu rohkeasti eikä vittu lirautettu niin kuin me ollaan lirautettu välillä. Se on ihan vitun tärkeää ja siitä meidän pitää niin kuin jatkaa. Et vittu, ei kukaan ei pelkää sitä, että vittu hyytyy. Kyllä ne omat vittu siellä takana ouna. Näet sä tuon? Jani, sulla on uusi nimi. No? MVP. Tossa. Huono on 1.03 miinus 3. Niin, se oli nippivasta vaatitin. Juu, pelkkäällä tuhlatin ne ounasta. Tänä on nyt tullut Astralissa. No ei mitään kaupungin kuvaa. Siitä mitä? On! Siis legit siinä boksissa ei ollut sillä. Ei ollut. Ei, mä kävin, mä olin sen boksin. Katoitteko te sieltä alhaalla? Siis ylhäällä. Oh, Rob. Siis ylhäällä. Tell them to not to look. Yeah. No. Eihän mä ottanut sitä mukaan tänään, eikö me silloin puhuttu, kun käveltiin pihalle, kun mä olin kello. Eikö se ollut nyt? Joo, oli. Joo, niin muuten olikin. Siis boksissa oli yhdellä lailla, oli Aleksin kello ja yksi kello vissiin alhaalla on toi. Mutta se on ihan hyvä juoksuttaa noita vähän. Niin syyttä. No, se pressi. Voitto tuli, mutta nyt se tuntuu vielä tosi hyvältä, että seuraavaa päivää mennään ja näin, mutta ei sitä oikeastaan enää mieti, että meillä on tosi paljon turnauksia tulossa. Koko loppuvuosi on tosi pakattu, että meidän pitää vaan nyt tästä päivästä lähtien jo keskittyä seuraavaan, että meillä on tulossa CS Summitti ja sen jälkeen Dallas nyt niin kuin tosi pienen väli aikana ja pakko laittaa tästä päivästä lähtien kivet taskuun, pelata paljon harkkaa, koittaa kehittyä kaikissa niissä jutuissa, mitkä meni pieleen Blastissa ja keskittyä vaan tulevaan. Joo, pelin jälkeen me mentiin sitten pressitilaisuuden jälkeen tiimihuoneeseen ja siellä sit kilisteltiin voittoa, että Allukin siinä hyvin mainitsi, että ton SLTV-turnauksen jälkeen, mikä oli vähän yli puoli vuotta sitten, siellä voitettiin ja mietittiin siellä turnauksen jälkeen, että nyt tää ilta, niin voidaan olla Astralis, ja nyt me ollaan se joukko, joka on voittanut ja jatketaan siitä eteenpäin ja nyt täällä Madridissa voitettiin. Sen jälkeen Allu sanoi, että nyt jätkät, että tänään me voitettiin ja tänään me voidaan olla ensin.